osioon. Jälleen kerran ollaan Perkeleen Lupilla Kotkassa ja keli on mitä mainioin. Lämmintä on. Hyvän päivän jälkeen on aivan mahti lähteä terassille ja tänään se myös tehtiin. Ja tänään on Cromwellin Pilsnerin vuorossa. Ja ei muuta kuin lähdetään maistelemaan. Erittäin hieno. Tuoksu on erittäin olutmainen ja lähdetään maistamaan. Tuohkeutta on hana. Olutta taisi olla. Noin. Ja maku jää edelleen käden päähän raikkaasti. Ja hampaisiin. Ihan heikosti ikeniin jää maku. Ei pahasti. Raikkaus tuntuu enemmänkin hampaissa ja kielen päässä, joka on erittäin hyvä ominaisuus. Ja vehnän maku säilyy siinä. Tämä on hirveän olet ollut siitä, että tämä myös maistuu kaljalle, mutta kaljan maku itsessään häviää hyvin nopeasti. Ja itse vehnän maku jää suuhun, joka on tietenkin tärkeää vehnän oluessa, eli että itse vehnän maku jää sinne. Ja vehnän maku on itsessään sellainen pienesti semmoinen karvainen, sanotaanko näin. Jos maistatte joskus vehnää, niin vehnä on se karvaisen makuun. Se on hirveän noudasti sanottu, mutta jos ette ole testannut itse, niin kokeilkaa. Ja kokeillaan vielä tämä raikkaustesti. Erittäin kuohkea ja raikasta. Vehnä on ollut erittäin mielenkiintoinen tuttavuus. Cromwellin Pilsneri, erittäin hyvä, pakko myöntää, ja erittäin hyvä makuinen, erittäin hyvä maistuva. Ja loppusanoina voisin sanoa, että ainoa ongelma on siinä, että itse kaljan maku ei säily suussa. Se menee ja tulee hyvin nopeasti. Suotakoon vehnäolueelle, kun sitä vehnäolue pitää maistua vehnälle ja vehnä maistuu tässä todella mukavasti ja voimakkaasti. Kyllä tätä voi suositella terassiolueeksi ehdottomasti. Tämä ei ole ehkä perinteisen oluen vertauskuva, mutta tämä on erittäin hyvä vehnäolue. Me ei voi kieltää sitä, tämä on ensimmäinen kunnollinen vehnäolue, missä myös maistuu itse vehnä. Ja pakko myöntää, tää on terassiolutta, ei ole liian makeeta. Ja vaikka tässä on myös makeutta, mutta tää on erittäin tasapainoinen makeus. Tästä on hirveen vaikea sanoa, että onko tää janon sammuttaja vaiko janon jatkaja. Ehkä ihan tässä loppuvaiheessa tulee mieleen, että se olisi myös janon jatkaja ollut. Enemmänkin kuin janon sammuttaja. Erittäin mieto välimaasto siihen mukavasti, niin voisin sanoa, että tämä voisi sopia erittäin hyvänä toisena oluena
jos ei ole vielä päättänyt, että jatkuuko se jano vai eikö, niin tää sopii hyvin siihen väliin. Elikkä todellakin parin tunnin terassi-istumiselle erittäin hyvä, erittäin makoisa. Kannatan. Ja ei muuta, jos tykkäsit, tykkää, jos et tykännyt, älä tykkää. Ja niin edespäin. Ja ensi viikolla pyritään pääsemään Kymenlaakson vaikotkan jonkinlaisen olutseuraan, jolle sai juuri äsken kutsun. Erittäin hieno homma. Ja sen jälkeen jatketaan taas lisää olleen maailmassa. Ja ei mitään, jatketaan kesää ja terasseja ja käykää tukemassa paikallisia baareja ja paikallisia oluita. Ja jos et ole maistanut jotain olutta, niin tänä kesänä pitää maistaa. Nauttikaa vaihtoehdosta. Moi moi!